tästä ilmiöön. No sekin on loppujen lopuksi mun mielestä aika luonnollinen. Tavallaan sitä on osannut odottaa, että Suomessa tapahtuisi tämmöinen suuri niin kuin räjähdys. Se on ollut varmaan 10 vuotta, ellei kauemmankin siitä asti, kun rock on ollut, niin mun mielestä aika hyvissä rajoissa. On niin kuin digattu jotain yhtyettä, Juice, Eppu ja Popeda. Se on ollut ihan tuommoista luonnollista ja tervettä, mutta tämmöistä hysteriaa ja maniaa ei ollut vuosiin. Mistä luulet, että nimenomaan se, että Dingo on tällä hetkellä tällaisen hysterian keskipisteenä, johtuuko, kuinka paljon esimerkiksi jokin musiikin ulkopuolinen tekijä on siihen vaikuttanut? No eiköhän se ole se suurin tekijä, olen nimenomaan se ulkopuolinen, koska ei se asia niin ole, että Dingo olisi nyt se, joka on tehnyt musiikillisesti niin hienoa työtä, että sen takia breikkaa. Kyllä tässä maassa on tehty hyvää musiikkia aikaisemminkin. Nyt siinä on saatu yhdistettyä niin monta hyvin laskettua tekijää, kuten hyvä musiikki, erittäin hyvin laskettu imago ja yhtiö, joka on voimakkaasti sponsoroimassa ja tukemassa takana. Sitten on tämä uusi ilmiö, Kauniit pojat. Suomessa tämä hysteria kohdistuu semmoiseen bändiin, mikä on ihan hyvä bändi. Paljon pahempi asia musta olisi, jos meillä tämä hysteria kohdistuisi johonkin Herreys-tyyppiseen, mun mielestäni ihan joutavan päiväiseen musiikkiin. Siinä mielessä tämä on vielä niin kuin ihan hyvässä jamassa. Nimenomaan tämmöinen Dingo-tyyppinen musiikki ja Dingo-ilmiö ja nämä ihmiset on tavallaan vastine niin kuin poikaystävästä tämmöisille varhaisnuorisolle, jotka eivät itse vielä kuitenkaan harrasta poikaystäviä. Se on semmoinen sosiaalinen ilmiö, ne tavallaan niin kuin omistaa Dingon. No mä ainakaan itse niin kuin sillä tavalla tajuu tätä koko tilannetta, että ainakaan vielä. Missä mä nyt oon, että me mennään bussissa keikalla ja siellä odottaa 2000 ihmistä ja huutaa. Kumminkin mä koen itteni aika lailla tavallisesti työläiseksi. Eikä se kai ole sillä tavalla niin kauheasti meidän asiaa analysoidakaan, että me tehdään vaan työtämme. Niin kuin. Porissa te ilmeisesti saatte suhteellisen rauhassa liikkua. Teidät tunnetaan siellä suhteellisen tavallisina kavereina, mutta entä muualla? Kyllä joka paikassa saa liikkua aika rauhassa sillä, että nimmarettipyytä ei tule, mutta se mikä tekee tätä hysteriaa, niin se on tuo iso ryhmä, tuo joukko, joka tulee keikolle, niin silloin syntyy hysteria vasta. No en mä usko, että mikä täyttymys on. Ei tää varmastikaan mikä täyttymys mun elämälleni on, mutta mä tulen varmaan sitä täyttymystä etsimään niin koko ikäni. Niin, tämähän on nyt tää uutta ilmiötä kanssa, että rockia ei oikeastaan koskaan hyväksytty tavallisiin perhelehtiin ja naisten lehtiin. Ja nyt Dingo on kelvannut. Ehkä sen jälkeen myös muita, jos jopa Popeda on nyt alkaa päästä naisten lehtiin. Tiedotusvälineet, ne on niin täynnä jotenkin mössytystä. Se on vähän paha juttu Nipalle ja bändille, että niinku kaikki tuutit on täynnä. Annetaan muka kansalle sitä, mitä kansa haluaa. Nehän tavallaan on omia levittämään sitä hysteriaa, mutta ne kirjoittaa myyvistä ilmiöistä ja se on tällä hetkellä sitä. Se on hirveän paine kyllä, että jos rupeaa olemaan tavallaan silleen mitta täynnä ja kun se rupeaa ilmoittelemaan tuolla, että ei kiitos, niin sen jälkeen alkaa viidakkoradio rummuttaa, että tämähän on kova tähti, että tämä ei aina haastatteluja. Mä oon itse törmännyt niin kuin tähän samaan juttuun just nyt. Outi Pop sanoi tässä viimeisessä arvostelussaan, että lähes kaikki lehdet, ehkä kotilehdettä lukuun ottamatta, ovat kirjoittaneet Dingosta. Eli miten te arvioitte tiedotusvälineiden osuutta? Onko se jotenkin ylimitoitettua tai onko se aihepiiri, mistä siellä puhutaan, keskustellaan teistä, niin onko se oikean suuntaista? Se on osittain ylimitoitettu ilman muuta. Sehän on ihan selvä asia. Mutta toisaalta, jos joku lehti haluaa kirjoittaa jostain asiasta, niin se kirjoittaa siitä. Annettiin me juttu tai siis ei. Me keksii se omasta päästä ja käyttää vanhoja kuvia. Ja tekee jutun ihan mistä vaan. Siis sehän on ihan selkeää, että nuorisokulttuurit on koko sen historian aikana tehnyt rahaa. Mutta tämä kulttuuriteollisuus on yleistänyt sitä tiettyjen nuorten kapinaa. Ja sitten se on niinku joukkotiedotusvälineiden välityksellä ja tämän kulttuuriteollisuuden eri haarojen välityksellä niinku levitetty ympäri
ympäri maailmaa. Mutta se on niinku aina otettu kaupallisesti hallintaan. Mutta et se, niinku se tietty kapinan siemen on aina ollut siellä, koska en mä usko, että et nuorille voi niinku syöttää mitä tahansa. Toimittajana edellä oli Pertti Pitkonen. Kolmas levy, Pyhä klaani, ilmestyi vuonna 1986 ja sitä pidettiin sitten jonkinmoisena pettymyksenäkin kai, vaikka kultalevyn verranhan sitäkin reilusti sitten myytiin. Neumann ja Pete olivat Rockradiossa Jukka Haarman haastateltu.